uran toiset nuorten MM-kisat, Katri, sinun alkamassa tässä. Onko jotenkin erilainen tilanne kuin ennen ensimmäisiä MM-kisoja viime vuonna? No, nyt jännittää ehkä vähän enemmän jopa kuin viime vuonna. Mistä se johtuu? No, tällä kertaa minulla on vähän sille itselle asettanut sijoitustavoitteitakin enempi kuin viime vuonna. Kerro vähän tarkemmin, minkälaisia odotuksia itsellesi olet asettanut. No, kun viime vuonna olin kumminkin Spiritissä 23, niin nyt tietenkin pitäisi päästä parempaan. Sinä tuossa joulu-tammikuun vaihteessa olleessa nuorten MM-katsastuksessa teit vakuuttavaa jälkeä ja tammikuun puolivälissä Suomen Cup ei ehkä omiin odotuksiin tai tuntemuksiin ihan niin hyvin sujunut. Kerro vähän tuosta tammikuun viimeistelystä, miten olet näihin kisoihin valmistautunut. No, pudotettiin nyt sitten vähän määrää alaspäin ja muutenkin ollaan yritetty huolehtia lihaksista sitä vähän paremmin. Ja se ei nyt ihan putkeen mennyt tosiaan se Suomen kappi siellä, että vissiin tein alkeellisen virheen ja lähdin liian kovaa ja sit olin aivan hapoilla ja sit se meni ryömimiseksi maaliin, mutta maaliin päästi kuitenkin. Jos sinä avaat nämä Liberetsin kisat sprintissä maanantaina, minkälainen sprinttirata on ja miten se mielestäsi sinulle sopii? No, sprinttirata on kyllä tosi kova, että nyt on 3 ylämäkeä 1,3 radalla ja ei ole mitään ihan pientäkään mäkeä, että siinä on kyllä runsaasti vuorohiihtoa, mikä on minulle tosi hyvä, että ei kyllä tasuria paljon muualla myllytetä kuin ihan tuossa alussa ja lopussa. Mihin olisit tyytyväinen sprinttipäivänä? No, välierä paikkaa mä oon ihan tyytyväinen, että sitä mä lähden ihan selkeästi hakemaan. Tietenkin finaalipaikkakin olisi ihan kiva, mutta se nyt sitten vähän riippuu siitä, että mitä siinä välierässä sattuisi tapahtumaan. Minkälaisia suunnitelmia sinulla näihin kisoihin muuten on matkojen suhteen? Onko ajatuksena hiihtää kaikki mahdollinen? No, en ole vielä päättänyt, hiihänkö kaikki. Että se vitosen vapari saattaa olla semmoinen, minkä jätän välistä, riippuen vähän tuosta, että kuinka pitkä päivä tuosta sprinttipäivästä tulee. Että kun siinä sprintissä kumminkin voi aina käydä hassusti, ja jos se jää lyhyen, niin sitten minä varmaan hiihän kaikki. Lopuksi vielä, minkälaisia terveisiä lähetät koti-Suomeen näitäkin kisoja tiiviisti seuraaville hiihdoystäville? No, tarkkaan näitä tuloslistoja tuolta ja pitääkää itsekin kivaa siellä hiihtoladulla, eipä tässä. Kiitos.